Unboxataanpa taas. Tässä on ollut tämmönen osteluvimma nytten päällä, mutta tarpeeseen ainakin omasta mielestä. Mutta katsotaanpa, niin pitää nyt tällä kertaa. Joo. Nyt tuli sitten tämmönen. Ja yllättäen taas stiiliä, koska tähän mulla on nyt sitten se akkusarja olemassa ja täytyy sanoa, että nyt mä oon sitten tässä kahden kesän aikana uusinut koko tämä pihatyövälinekalusto ja omasta mielestä tarpeeseen. Ja niin. Katsotaan, mitä paketti pitää sisällä. Mitäs täällä olisi? No täällä on tämä itse raivaussaha, trimmeri, käsikahva, siimasuoja ja katsotaanpa miten tämä sahan tältä ulos. Tämmöstä oli paketin sisällä. Tämä onkin aika terävä tämä reuna täällä. Enpä ainakaan sormen sanoo vielä haavaan. Sitten jonkunnäköinen kahva. Suojalasit. Trimmerihommissa niin aivan ehdottomaton pitää suojalaseja, tai ehkä vielä parempi, jos semmonen koko kasvojen visiiri. Siitä lentää yllättävän paljon tavaraa, vaikka ei äkkisiltään uskoskaan. Pannaanpa tämä kassa, eiköhän me tämä kassankin saa tässä. Mallihan oli tosiaan sitten tämmönen kuin FSA-60R. Ja tää on semmonen ei pieni eikä iso, vaan ehkä just siitä puolesta välistä olevaa sarjaa. Ja tehdäänpä niin, että minäpä vähän vilkaisen noita ohjeita tuosta ja katsotaan sitten, että miten tämä menee kassaan. Joo, siinäpä ne olisi ohjeet. Katsotaanpa miten tämä saadaan menemään sitten. Tämä oli vaan pukata noihin haaloihin. Tämä on varmaan ihan sama, joo, samalla taktiikalla kuin kaikki muukin nämä siimapäät. Ja takasuoja. Eli täällä takana on tämmönen kolo, en mä tiedä minkä verran se tuosta näkyy. Ja tässä on tämmönen kolo. Niin nämä näyttää, että nämä pukataan vaan niinkä tähän paikalleen. Ja täällä on sitten ruuvit. Ja työkalukin tuli mukana vielä. Tämmöisenä välipuhuina tässä, niin tähän on saatamissa sitten semmonen niitä erilaisia päiteltämä siimapää lisäksi. Sitten on semmoset muovipäät, muoviterät. Ja sitten oli, jos emme ihan väärin kattonut, niin semmoset niinkö vähän niinku teräslanka, joka menee vaan poikki tästä. Ne on varmaan, minä voin tuohon videolle sitten etsiä mukaan, että mitä niillä on eroa. Pannaanpa sitten tuo kahva vielä paikalle ja kahvan paikalle laittohan menee sitten jotenkin näin, että
että oliko nämä samaa levyys nämä palikat. On. Toinen tulee tänne muovikahvan pohjalle. Noin. Pannaan tuohon kiinni se ja suoritetaan koeajo ja katsotaan sitten, että sattuiko hyvälle korkeudelle vai eikö eikö. Ja sitten tähän sitten yksi semmoinen lisävaruste, mitä ei kuulu pakettiin, niin semmoinen kantohihina. Niin laitetaanpa se tähän paikalle. Katsotaanpa vielä tämä kantohihin, että milles korkeudelle tämä kannattaisi laittaa. Joo, eli nyt alkaisi olla niinku balanssissa, että se saa olla yllättävän alalle. Nyt voi käellä, etukäellä ei tarvitse nostaa oikeastaan yhtä ja takakäellä sitten vaan niinku painattaa vähän. Ehkä voisi jopa vieläkin olla pikkusen lempana, mutta laitetaan tuohon kiinni ja kokeillaan siinä. Joo, aletaanpa kokeille, että mille tämä vaikuttaa. Suojalasi päähän tosiaan ja kuulosuojelmia me ei laittanut, kun me en tiedä kuinka meluusa tämä on. Kokeillaan. Ei muuten lopu voima kesken. Joo, naurittaa, mutta ilman kantohihnaa ei kyllä kannata ostaa. Huomaa heti. Ja koko visiirius paikallaan, korsia lentää joka puolelle. Ja tämähän on niinku melkein niinku raivaussahan tuntunut jopa. Ensimmäiset kokemukset. Täytyy sanoa, että nyt tuntuu sille, että oli työkalu käsissä. Ja mulla on tuo AK20 akku tässä ja niin on tässä jolmetun paljon voimaa tässä koneessa tähän hommaan.
en tiedä sitten, että miten siinä vaiheessa, kun pantaisi niitä erilaisia teriä ja niitä ajettaisiin, niin olisi kyllä sanotaan, että varmaan johonkin ihan tämmöisen kiinteistönhoitohomminkin tästä koneesta on tämmöiseen trimmeröintiin, paksuihin tommoseen, mitähän nämä nyt on, jotakin rikkaruohoja, mitähän tuolla nyt sitten kasvokkaa, mitä tuossa videolla näkyy. Ja. Mutta sen voin sanoa jo heti, että painavaa kone käsiteltäväksi, että ilman kantohihinaa niin ei kannata edes kokeilla. Ja akusta mä en osaa sanoa, kun mulla nyt tässä ei ollut varmaan kuin 10-15 minuuttia tämä leikkuuaika. Niin ei tässä ei kuule akkuihin kulua juuri yhtään, mutta jos mä olin siihen pensasleikkuriin vähän tyytymätön sille, että se tavallaan se voima ja käsiteltävyys, niin ehkä vähän niin kuin ootin enempi. Niin tässä taas on heti, kun paino liipasimen pohjaa, niin äänestä kuulee, että on leikkauskykyä. Ja jos vertaa vanhaan trimmerin, niin vaikka tuo lanka näyttää samalle kuin siinä, tämmöistä ohutta muovilankaa, niin kyllä tämä leikkasin niin kuin huomattavan paljon paremmin silleen, että en tiedä, olisiko pyörimisnopeutta sitten enempi, niin se ei syö tuota lankaa lähellekään yhtä paljon. Että miettisä pihalla nyt jouduin 2 kertaa, kun oli semmosia sormenpaksuisia tommosia jotakin, mitä rikkaruohan ne oli, niin 2 kertaa jouduin jatkaan tuota lankaa. Ja vanhalla possilla sitä joutui aika monet kerrat plus sitten, että se aina tukehtui siihen, jos siinä oli vähänkin enempi leikattava. Mutta jos tälle antaisi jonkun arvion, niin sanoisin, että tähän koko luokkaan niin jopa 9/10, eli lähes 10 kone. Eli omakotitalojen pihahommin, niin aivan ehtopeli ja ehkä jopa tuommoisen kiinteistöhuoltohomminkin, riippuen siitä, että kuinka paljon sitä leikattavaa on. Mutta tämä vakuutti. Ja ostasinko uudestaan, kun olen näitä aina pohtinut tähän videoiden loppuun, niin kyllä mä tämän koneen ostasin uudestaan, tasan 200 €. Ja 16 € oli muistaakseni tämä kantohihna. Niin kyllä tässä siihen nähden on. Tietenkin pitää muistaa, että mä en ostanut sitä akkua enkä laturia. Ja nehän on sitten nostaisi tämän paketin hinnan, en edes tiedä minne. Varmaan netistä löytyy, voidaan panna sen vaikka johonkin tähän. Mutta ei mitään, kiva kun katsoit tämmösen trimmerivideon ja palataanpa taas seuraavalla videolla johonkin aiheeseen. En vielä tiedä mitä, että ID4:sta pitäisi tehdä, mutta kun ei ole vielä ehtinyt tekemään, niin eipä tässä muuta. Palataanpa taas asiaan. Moi moi!